Moikka kaikille ja oikein hyvää naisten päivää. Tänään on hyvä päivä puhua siitä, mikä on naisjohtajuuden tila täällä Suomessa tällä hetkellä. Tässä haastattelussa keskitymme erityisesti suomalaisiin pörssiyhtiöihin, mutta me jutellaan myöskin siitä, että miten OP edistää henkilöstönsä monimuotoisuutta. Mulla on vieraana OP-yrityspankin toimitusjohtaja Katja Keitaanniemi, joka on yksi Suomen liike-elämän vaikutusvaltaisimmista naisista. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos paljon. Katja, sulla on työssäsi 400 miljoonan euron tulosvastuu ja noin 1000 alaista. Haaveilitko jo nuorena opiskelijana toimitusjohtajuudesta näin suuressa yhtiössä? No enhän mä sellaista osannut edes haaveilla sen ikäisenä, että silloin kun mä lähdin sitten lukion jälkeen opiskelemaan, niin mulla oli oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, oli tekninen korkeakoulu ja Sibelius Akatemia ja sitten loppuviimeksi mä ajattelin, että diplomi-insinöörinä on ehkä helpompi tienata leipänsä kuin solistina poikkihuilun kanssa ja päädyin sitten opiskelemaan teknilliseen korkeakouluun ja sinne prosessiteknologian puolelle. No varsin erilaiset urapolut. Mutta hei, joulukuussa 2022 kauppakamarin julkaiseman naisjohtajakatsauksen mukaan naisten osuus pörssiyhtiöiden johtoryhmien jäsenistä nousi uuteen ennätykseen eli 28%. Tämä positiivinen kehitys näkyy myöskin täällä meillä OP:lla, kun naisten osuus johtotehtävistä oli vuonna 2017 21% ja nyt tällä hetkellä se on jo 31%. Mitä ajatuksia tämä sinussa herättää? No totta kai se herättää positiivisia ajatuksia, että monimuotoisuus lisääntyy ja diversiteetti, että on erilaisia taustoja ja erilaisia ajatuksia, erilaisia persoonia, niin se on hyvin tärkeää. Itse mä näen edelleen, että olisi tosi iso ja tärkeä asia, että saataisiin tulosvastuuseen vielä enemmän naisia, että tämän koen tosi tärkeänä asiana, mutta kehitys on tietysti hyvä menossa oikeaan suuntaan ja siellä on taustalla tämmöisiä vastuullisuuselementit myös ja vähän sääntelykin, eli jos mietitään tätä ESG:tä, niin puhutaan tästä G:stä ja kukaan ei halua olla niin kuin tämän G:nkään osalta vastuuton niin sanotusti, eli tässä on myös tämmöisiä elementtejä takana ja hyvä juttu, että kehitys on tämmöiseen suuntaan menossa, varsinkin näin naisten päivänä. Kyllä, ehdottomasti. No millä keinoin uskot, että tämä kehityssuunta jatkuu ja saadaan jälleen uusia ennätyksiä tulevaisuudessa? No mä sanon bisneksessäkin aina, että sitä saa mitä mittaa, niin vähän samoja ajatuksia. Eli sitten kun näihin asioihin aidosti kiinnitetään huomiota laaja-alaisesti, ihan niin kuin jokaisessa rekrytoinnissa ja tekemisessä, niin se auttaa eteenpäin. Eli jokainen rekrytointi kerrallaan, niin asiat etenee ja OP:ssakin me mitataan näitä asioita. Mitataan, että paljon on naisia ja miehiä eri tehtävässä, mikä on ikäjakauma, paljon on eri kansallisuuksia ja niin edelleen. Eli moninaisesti sitä diversiteettiä mitataan. Ja meidän tavoitetila on, että olisi mahdollisimman tasapuolisesti johtotehtävissäkin naisia ja miehiä ja erilaisia taustoja myöskin. Kyllä. Nythän pörssiyhtiöillä on enää pari vuotta aikaa täyttää EU-määräämät sukupuolikiintiöt. Euroopan parlamenttihan hyväksyi viime vuonna tämmöisen direktiivin sukupuolikiintiöstä pörssiyritysten hallituksissa. Ja suomalaisyrityksissä tämä direktiivi tarkoittaa käytännössä sitä, että niin sanottua aliedustettua sukupuolta täytyy olla vähintään 40% hallituksien jäsenistä. Ja siirtymäaikaa yrityksillä on tosiaan heinäkuuhun 2026 asti. Oot Katja itsekin parhaillaan ehdolla pörssiyhtiön hallitukseen, joten on varsin luontevaa kysyä, että ovatko tällaiset kiintiöt Suomessa mielestäsi tarpeellisia? No nämä kiintiöthän on semmoinen asia, että niistä on kommentteja puolesta ja vastaan. Itse ajattelen tietysti ja itse toimin niin, että jokaiseen tehtävään valitaan se paras henkilö
siitä huolimatta, mikä on sukupuolitausta tai profiili muutoin. Mutta sitten ehkä niinku, tämä voi tavallaan myös sit kannustaa siihen, että jos vaikka joku positio tyypillisesti on vaikka toiselle sukupuolelle vähän niinku varattu, niin kannustaa sitten, niinku, sitten myös muita hakemaan tämmöistä positiota. Ehkä siinä on myös sit tällaisia elementtejä mukana, jotka on tosi tärkeitä. Eli uskalletaan sitten hakea semmoista, joka on ehkä koettu aikaisemmin, että ei ole ollut mahdollista. Juuri näin. No, vaikka naisten osuus johtotehtävissä on pörssiyhtiöissä kasvanut, niin kuin me ollaan nyt todettu, niin naisten osuus suomalaisten pörssiyhtiöiden toimitusjohtajista on kuitenkin vain 7%. Mitä tästä ajattelet? Joo, ja varsinkin suuremmissa yrityksissä korostuu, että siellä ei kauheasti naisia näy. Ja tämä on iso asia, että kyllä meidän pitää, niin kuin mä totesin tuossa aikaisemmin, niin pitää tavallaan kannustaa siihen, että saataisiin naisia mahdollisimman aikaisessa vaiheessa sinne tulosvastuuseen. Ja talousjohdossakin on vielä aika vähän naisia, toki enemmän kuin sitten tulosvastuussa ja toimitusjohtajapositioissa. Nämä on nimittäin sellaisia positioita, joista sit tyypillisesti päästään sinne hallituspositioihin ja eteenpäin. Ja jos itse ajattelen hallitustyötä, niin kyllä se tavallaan kyllä mä ymmärrän sen, koska sit siinä roolissa on tosi tärkeää, että sä pystyt sparraamaan, tukemaan, vähän haastamaankin toimivaa johtoa, toimitusjohtajaa, operatiivista johtoa. Ja jos sä oot itse tehnyt niitä hommia, niin sun on paljon helpompi tavallaan sitten tuoda sitä tulokulmaa ja ajatuksia siitä työstä ja ehkä uusia niin kuin näkemyksiä ja sparrausideoita. Eli kyllä se on niin kuin luontevaa myös, mutta se tarkoittaa sitä, että meidän pitää siellä niin kuin mahdollisimman aikaisessa vaiheessa kiinnittää näihin asioihin huomiota, mitata, kannustaa. Se on kaikkien etu, että meillä on vahva diversiteetti. Työyhteisö ihan varmasti hyötyy siitä myöskin. Viisaita ajatuksia. No hei, myös meillä OP:lla henkilöstön monimuotoisuus on tärkeä teema. OP-ryhmän syksyllä julkaistun vastuullisuusohjelman yhtenä tavoitteena on vahvistaa yhdenvertaista, monimuotoista ja osallisuutta edistävää kulttuuria ja käytäntöjä. Miten OP:lla konkreettisesti edistetään henkilöstön monimuotoisuutta? No kyllä näitä asioita otetaan huomioon siellä ihan rekrytoinneissa ja tekemisessä ja vähän niin kuin koulutuksessakin. Eli näihin vaan pitää kiinnittää huomiota ja pohtia ja mahdollisimman varhaisessa vaiheessa sitä urapolkua. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, niin näitä asioita myös mitataan. Ja nyt kun tämä on vielä konkreettisesti osa meidän vastuullisuusohjelmaa ja tavoitteita, niin nyt se on siellä niin kuin tavoitemittaristossa myös. Eli vielä niin kuin kohdennetummin, tai on ollut aikaisemmin, mutta nyt on ehkä vielä korostetummin, niin vielä enemmän näihin asioihin kiinnittää huomiota. Ja niin kuin totesin, niin se on siellä ESG:ssä, se tulee sääntelyn kautta ja tämmöisten erilaisten vaateiden kautta myöskin. Että siinä mielessä niin musta asiat on ihan hyvä tolalla ja mennään oikeaan suuntaan. Ja me ollaan isoja harppauksia otettu OP:ssa tämän asian osalta. Ja meidän hallinnossa on niin kuin aika hienokin tilanne. Diversiteetin, varsinkin sukupuoleen liittyvän diversiteetin ja muutoinkin suhteen. Kyllä. No jos seuraavaksi kurkistetaan vähän sun omaan henkilökohtaiseen uraan, niin minkälainen sun oma urapolku johtaja-asemaan on ollut? No joo, tuossa ehkä aloitettiin vähän sen koulutuksen kautta, eli teknisestä korkeakoulusta on valmistunut aikoinaan tekniikan lisensiaatiksi, ensin diplomi-insinööriksi, sitten lisensiaatiksi ja sitten tein siihen tohtoriopinnot, mutta en vielä tohtoriväitöskirjannakaan vielä, ei ole aika riittänyt. Sieltä kautta sitten menin ensin tutkimusinsinööriksi, ihan tein teollisuuden kanssa hommia. Sitten siitä hyppäsin pankkimaailmaan ja pankkiriliikkeeseen metsäteollisuusanalyytikoksi ja sitten aika nopeasti tutkimusjohtajaksi vetämään sitten koko analyysitiimiä. Ja kyllä sitten se oma tavallaan tulokulma, se oli silloin vähän erilainen, mutta mä pääsin aika helposti sitten metsäteollisuusyritysten pääjohtajan kanssa juttu sille, kun mä osasin sen teknologiapuolen, että sitten tavallaan opettelin sen toisen puolen ja numerot on aina ollut mulle rakkaita, niin se kävi niinku suht iisisti kuitenkin, mutta sitten mä oon ollut erilaisissa positioissa pankkipuolella, Swedbankissa, instituutio
tai Swedbankissa Investment Bankin yksikön johtajana vähän erilaisissa rooleissa. Ja sitten viimeksi ennen kuin tuli tänne OPC, niin olin Finnverassa, vastasin PK-yritykset liiketoiminnasta, olin liiketoimintajohtaja ja johtoryhmän jäsen. Ja ehkä tavallaan oma uraa niin kuin korostaa se, että mä oon kyllä rohkeasti lähtenyt uusiin haasteisiin, vaikka ne on ehkä vähän tuntunut siltä, että oho, niin sitten vaan mennyt tuulta päin ja sitten oppinut ne uudet asiat ja rohkeasti tarttunut niin haasteisiin, jotka on tuntunut sillä hetkellä, no, että siinä pitää olla se tunne tietysti aluksi, että vau. Wow. Ja sitten on niin kuin ainahan uusissa hommissa on opeteltavaa, että ei saa niin kuin pelästyä sitä, vaan uskaltaa ottaa niitä haasteita vastaan ja mennä eteenpäin, että se on hirveän tärkeä myös sitten, että mä koen, että mulla aamulla tuossa kysyttiin yhdessä tilaisuudessa, että miten mun niin kuin oma johtajuus on muotoutunut ja miten mä oon niin kuin itseäni kehittänyt johtajana, niin kyllä se myös, että on erilaisia kokemuksia, erilaiset työympäristöt, nehän voi olla siis totta kai, vaikka OP on iso ryhmä, niin täällä OPn sisällä erilaisia työympäristöjä, niin se opettaa myös johtajana tosi paljon ja erilaisia tilanteita ja myös sitten näkee esimerkkejä, että miten ei pidä toimia johtajana. Totta kai itsekin on tehnyt virheitä matkan varrella, mutta ehkä sitten semmoinen muistutus kanssa, kun johtajahommia lähtee tekemään, niin sillä tavalla pitää muistaa, että ei se viisaus yhdessä ihmisessä asu, vaan ottaa rohkeasti se porukka mukaan ja sen verran hyvä itsetunto ja rohkeus pitää olla, että antaa muille tilaa kertoa omat näkemyksensä ja sitten hyvä johtajahan on sen kaiken keskellä ja sitä auttaa navigoimaan sen suunnan, että mihin mennään ja mikä on se yhteinen tavoitetila. Mm. No hei, tässä tuli jo paljon hyviä konkreettisia vinkkejä, mutta mä haluaisin sulta ehkä loppuun vielä kysyä, että mitkä on sun vinkit opiskelijoille ja muille työuransa alkuvaiheessa oleville tulevaisuutta varten, että mistä tavallaan löytää sukupuolesta riippumatta se itsevarmuus tavoitella esimerkiksi toimitusjohtajan pestiä? Lähtökohta on, että älyttömästi töitä. Pitää tehdä älyttömästi töitä. Mitään ei tule ilmaiseksi ja kukaan ei ole valmis johtaja niin kuin syntyessään tai koulun penkiltä valmistuessa. Et pitää tehdä erilaisia hommia, pitää kasvaa, pitää luoda verkostoja ja sitten tarvitaan sitä onne. Siihen ei voi vaikuttaa välttämättä, mutta tietysti kun tekee paljon töitä, niin usein sit se onnikin on myötä. Et vähän tarvitsee sitä onnenpotkuakin, että niitä tilanteita tulee, mutta sitten kun on paljon töitä ja on rakentanut verkostoja, niin sitten niitä onnenpotkuja tulee helpommin. Mikä on ihan supertärkeä, niin ei ala esittää ketään muuta tai ei ala toimia jollain tavalla, mikä ei ole itselleen ollenkaan ominaista. Eli se oma persona ja ne omat arvot, ne pitää säilyttää. Ja se, että sä joka aamu, kun sä lähdet töihin, niin katot itseäsi peilistä ja löydät sieltä itsesi ja voit hymyillä itselle. Se on suunnattoman tärkeää. Ihan mitä tahansa työtä teetkin. Ja tässä on puhuttu paljon johtajuudesta. Mä arvostan itse niin kuin asiantuntijatyötä, huippuasiantuntijoita ihan hirveästi. Se on ihan yhtä tärkeää, joskus tärkeämpääkin työtä. Eli mitä tahansa teetkin, pidä kiinni itsestäsi ja omista arvoistasi. Se on musta se niin kuin ihan ykkösasia. Sitten jos sä lähdet niistä lipsumaan, niin sitten tulee elämästä vaikeaa. Loistavaa. Näihin sanoihin on hyvä lopettaa. Iso kiitos tästä haastattelusta Katja ja kiitos oikein paljon kuulijoille. Kiitos paljon.